Ja tänään pelaavat Isi ja mun kaverit. Mä en pelaa tänään. Mä oon huono Fifas. Hei. No niinpä sieltä. Jei. Ei mulla ole palloa, sulla on pallo. Hauskaa katsoa näyttää. Onko Aleksi sulla pallo? Ei. Ne ovat punaiset. Joo. Joko sä et kohta tajuat kummassa joukkueessa ja pelaa? Joo. No niin, äksääpäs. Oi menee. Savi. No niin. Vetää liukkarit nopeasti. No. Oho, veti vähän. No niin. Mikä siinä oli? Omaahan joku. Kato, omaa taklasi ja saantoi vaparin. Onpa se nyt vitsi. Näet, se taklasin omaa ja saantoi vaparin. Ei me. Mikä? En mä osaa vetää Se on näitä. ihan mö. Koska teillä on No. Neuer on maailman paras maalivahti. Luulet, että se saa vasta maalin, hei Alex. Joo. Kyllä se sai sille. Niin. Hyvä Pasi. Läpi. Ei. Siinä on ollut läppäri, jos mahdollista. Läppäri. Läppäri. Kuka pelaa läppärin? En minä ainakaan. Läppäri eli läpi ajo. Mä oon pelannut. Mitäs sulla se pallo on? Nyt on valmis. Mä oon pelannut yhden kerran vaan läppärillä. Oli sitten kauheet. Pelasin sille meidän, kaikki tiedät se, johon meidän se vanha läppäri. Siellä. Joo, se oli ihan kauhea vai mitä? Se oli ihan sairaalaginen. Joo. Mistä? Mistä te saitte sen? Vankilasäännöt. No näköjään, mikä toi vitsi? Miksi se musta teki Siinä on sairaalaa? taas valkoiset rajat, hei kato mistä ei kannata mennä Joo, kun mä tiedän. Ai tosta! Ei saa mennä pasakista yli. Ai, jos on hyvä No ite vetäsi. kesotuspaikka on sulle täyden. Dani alla myös. Ihan hyvä. Daniel. Nyt sen aiskin sen. No en sano, älä sano Juho. Eikös niin mieli laulaa just laulua, mutta kun ei saa. Copyright on nyt varma. Kuka? No niin Pasi. Vähän hyvä puolustus. Oi, mille se syötti? Messille! Oi, Kristian Matias puolusta. Noieri! Puolustajalla päästä ohi. Meillä on Neueri onnestaan. Nyt muista ympyrää painella ja poispäin. Yes. Siihen jäi. Tiukkari. Ei tolla. Neueri liimaa tollaset. Mä tiedän. Tää voi olla vaikeeta. Tästä voi tulla. Läpi ajot. Me pelataan ehkä toinenkin matsikin putkeen. Joo, vois pelaa ehkä toisenkin matsin. Joo, minä vein. Pasi, no niin, äks. Luuletko, että Kokeillaan vähän torjua. Toi on nimittäin meidän joukkueen paras laukuja toi kaveri, niin kannattaa vetää. Robben. Ne. Kyssäri. Pasi. No ei oikeesti pitkiä noi äijät. Pidempi kuin sinä. Pasi, no niin. Oi. Ai, kato mikä törkeä rankkupilkku, miksei tullut vapaa? Ai törkees! Törkeä takku. Ja katso, mä oon noin tästä. Ai. Oikeesti. Juho, ei saa unohdella Älä Juhoks. Juhoks, ei saa unohdella katsojia. Hyvä Pasi. Matias ei osaa mun nimeä, eikä mun sukunimiä. No ei kumpikaan osaa. Joo. Kerrotaan spesiaaliksi meidän sukunimet. Mä suojelen mun yksityisyyttäni. Mä sanoin sen jo. Yksityisyyttä. Olen varmaan paras agentti. Salaa. Nyt on Artut, ei Alex tää ei Alex, kun Matias nyt keskelle kesotus tänne vaan. Heitä keso nyt syöttö jo. Ei ehtinyt vetää, olisi täydellinen mesta ollut. Ai. Esta. Mesta. Kerros murssi. Siihen jää Messi. Messi. Mut Sanchesta ei tuu. Tää on ihan sikahyvä tää Schweinsteiger puolusta. Tiedän! Se on yksi maailman ärsyttävyystä mun mielestä tällä hetkellä. Mua ärsyttävyys. Ainakin tässä pelissä. Joo, näkyykö mä kamerassa? Ei kyllä. Käy kattoo. Aina. Hyvä. Oi, 2 senttiä ohi. Hei, jolla lähellä. Alex. Messi, menee sut siellä. Koppi. Messi, hausu tuli pissi. Ei kyllä tullut. Syöttöjä vaan ajois. Ui väärin, oteta siihen laitaa vaan. Oikea osoite. Hei, tulla mies. Katsojat kyllä tykkää tästä. Nyt on läpi. Oi kantapää kikkaa, rupes tekee vähän kikkaille. Mitä toi yksi makaa tuolla? Sitä väsyttää. Sillä muuttuu jotain. Kuka se oli? Tää. Schweinsteiger toivottavasti. Ei. Nyt. Ai kun hyvin takas. Toivottavasti se oli Robben tai joku. Just. Ei toivota, että se on Robin. Eikö mitään? Mitä? No niin! No mitä se antaa kortin noin pienestä?
Martti. Javi Martínez. Espanjalainen. Pasi. Torissa Neuer. No, jos Luulisin, että me ei viedään vetää. täältä asti. Ei toi kyllä hävi syöttää. Hulkstyn. Ei ollut ihan. Ei kyllä hulkkaa tuohon välttämättä pysty. Neurille ei tehdä tänään yhtään. Ei kyllä Viktor Valtosellekaan. Eikä Messi. Pari tulee. Ei Messillekään. Messi on hyökkäjä. Eikä Messi. Messi ei tee maalia. Toi on Iguan. Ei, Se oli Neuer- Sanchez. Neuerin ei tarvii edes sylkää, niin se nappaa kaikki noin suoraan. No siinä on sellainen puu. Noniin. Pasi. Nehän kaikki vaan Nyt on puskee. läpi. Ui, hyvä syöttö olisi ollut muuten, mutta pääs päälle. Allu vetää koko ajan tällä. Mitä se veti sen? Yritti maaliin. Sanchez! Kaikki vaan pisää korvat lukkoon Aleksi huudosta. Se nosti kädet pystyyn, että muu vika. No se oli se. Syöttömylly päälle, Matias. Joo, mä kuulen. Müller. Hyvä. Onko se Müller, joka pelaa? Noniin. Se on Onks tää puolustaja. kuumana? Se on puolustaja. Nyt läpisyöttö tosta, paina. Joo. Kato paniikki. Tää olisi kuuma tää mun pelaaja. Se on tuollainen 3. Tässä. Hyvä. Ei. Se on meidän... Tai se siis sun. Muista ympyrää. Ympyrää ja poispäin. Jes, hyvä. Neueri hakee kaikki. Se on ihan maaginen maailma. Ai, Toi oli hyvä lukikka. Savi. Tää olisi ollut huono kikka, jos mä saanut sen pois. Sitten. Mihin se syötti suoraan tuolla? Jes. Messi! Meni jonkun kautta kimmokkeen. Neueri. Ei Ei, Neueri. kun se katsoi Kimmo. Mutta toi syötti johonkin ihan mihin sattuu. Niin. Kato, Otti lähti tuon sun tuohon pelaajan. puolustajan jalkaan. Joo, ei tuolla voi mitään. Säkämaali. No niin, hyvä ollut se. Ei Ei ollut ihan taito munalla. Munamaali. Se oli taito muna. Ai se on huono syöttö. Ei, mitä? No niin, Jordi Alba. Nyt on sun vuoro. Hyvä. Mihin se pallon unohti? Hyvä Matias passin vetäsi. Ei, mä en osaa noit No kun se ei, tää ei osaa skillata tätä Jordi Alba. Alaba. Silleen skin moves. Siinä on yhden tähän muistaakseni skill movesit. Mulla on toi yksi maaginen. Mikä toi 3 on nyt? Ei kun se on varoitus, niin on. Se on maaginen. Se on maaginen. Se on maaginen. Si. Se on maaginen tili. Kato mikä törkeä, eikä mitään. Aleksille ei tuu mitään. Heti. Häkkäri. Noniin. Tosi. Ai se on paitsi jo. Yes. Ei, jos se koskenut siihen, jos voinut jatkaa. Tiedetään, paitsi jo. Ei Aleksi. Eka puoli loppuu just. Okei. Nyt vois viivyttää vähän peliä niinku tällä. Et. Tätä voi jatkaa. Vois vaan tehdä tälleen. Tiit, tiit. Miksi tässä on ääni? On tässä. Puoli aika. Miksi tässä on mitään ääni? Luuleeko me halutaan kuulla nää koko äänet tässä? Gaga ääni. Gaga. Gaga. Miksi on halu alata? Joo, yritän. No niin! Joo, eikä mitään! Puhas nätti takka. Nee. Näet mummoja sun silmässä. Nyt juokse. Pole. Nyt on läpiajot. Sitten vaan laukaus. Yes! Ei Eli ollut kolmio hieno. vaan noin läpi. Kolmio kun painaa, se antaa läpi et juoksu. Sitten vaan pitää Ei juosta. olisi hieno. No olihan ihan törkeä Ei vielä ihan vaan. ollut. Tuollaista läpisyöttöä, että unissaskaan osaa antaa. Samanlainen kuin äskenkin. Tuommoinen samanlainen aloitusalbulla. Nyt tästä Se tulee on kyllä. puolustaja. Ei kyllä oo. Se on keskikenttäpelaaja. Toi oli törkeä. Niin teiltä. Mä vaan työnsin. Noniin. Pasi. Miten Paitsi. Syötä ennemmin tosta tonne maalin eteen tonne päin. Ne ei ollut kyllä paljon, milliä. No niin, viska vetämään. Olisi ollut hyvä painostus tehdä heti maali siihen toinen. Vähän pitkiä vetä. Joo. Miksi ei viska Neuermi hakemaan tuota? No ei se jaksa, kun se menee yli muuta. Valdesiin harmi. Älkää välittäkö taas huudesta.
Tonhan voisi... Odota vähän Arttu, kohta meillä on tää yksi video kesken. Noniin. Arttu odottaa tunnin siellä. Jo tunnin video. Turhaa. Noniin. Pasi. Nyt on tilaa. Noniin. Tää. No ei jos paljon. Nyt on hyvä paikka. Älä tuhri. Liian lähelle maalivahtiin, vedä aikaisemmin. Joo. Se pääsee siihen eteen. Kato kun mä osaan tulla vastaan tässä. No niin, mutta se voi silti vetää. Pasi. Joo, anna keskitys vaan mihin hoitamaan. Ai Victoria kävi hakemassa. Kun mä osaan lähteä. Ei! Nyt on kiire, pole. En mä kerki. Liian lähelle meni sekin. Meni. Nyt vaan rauhassa. Chippi. Oho, sieltä sitten. Noniin. Noniin. Ajaako tää juoksee suoraan väärin? No se on sinne Matiaksella. No ei oo enää. Huonoin, näin syötöt menee ihan väärin. Matti. Hyvä. Niin. Läpi. Syötte. Niin. Sinne tulee ja uudestaan mikä maali. Ei kun vedä heti! Vedä heti! Heti vaan ympyrää. Ei, Matias feilailee. Matias! Syötä jo nyt, hyvä. Oi tolppa! Hojo! Kaikki kyllä nauraa tässä. Mitä? Hei! No niin sit käynyt vaan sinne maalille Hei! päin. Hashtag FC Barcelona winner. Ui. Hashtag FC Barcelona. Please. Peace. Ei! Noniin. Ai jäi nyt hölmö kuletin tuohon. Pasi sä et saa. Ai, se oli mulla pitänyt kaataa, mutta menin siis kaadan keskikerran. Se oli omari! Vedit se oma riisen. Ei kun joku... Siitä tuli Philip Lahm! En mä vetänyt omari! Yes! Se on Philip Lahm! Ja mä sain pisteen siitä! No totta kai niin maalin saa, jos me tehdään omaa. Mutta miksi? Kun mä tulin No sieltä se oli, läpi niin kato, ja... siihen tuli se äijä siihen viereen, niin se jotenkin osui siihen. Sitten tästä Matias tekee heti tasoituksen. Oi käteen. Oi, loistavaa. Voitako painaa X? Miksi sulla on hirveä kiire, kun meillä on nyt maali? Painaa X. Ei se me ollaan, molemmat ränkytetään. En se toimi. Alkaa X. No se toimii jos. Heti. Mitä? No just. Tuukse. Hyvä. Miksei tää vedä? Nyt vaan. Laita menee, syötä jo. Ei kun tulee paitsi jo. Joo. Joo. Tää on rauhallisen vastakohta video. 20 minuuttia on vielä peliä. Ajattele jos toi olisi mennyt, vai silleen puivan. Se oli liian läppää. Hei, jos tässä on otettu käsipalloa, niin siitä ei tule mitään. Ei! Oi, kato! Oi. Toinen se menee, Aleksi koetti antaa meille lahjamaali. En kyllä koittanut. Mutta ei hyvä, kun ei mennyt, koska... Koska joskaan vielä. Jos oot taktikoida. Seuraavaksi on Matias 1 ja minä ja Pasi. Ei. Oi. Oi no Noniin, Pasi. Se on Frank Ribery vetämässä sitä. No niin sit ympyrää. Ei. Oi, paino! Jos meillä... Siihen jäi. Niin, Pasi. Väkisin läpi ei näköjään tule. Ei. Nyt Pasi. Allo juokse. Ei hitto. Juoksenkin! Se oli Messi! Messi osaa tehdä noin maalit liian kovalla prosentilla. Ei sen tehnyt. Ei ole tehnyt kaikki. Yritin kampata siinä, mutta ei se kaatunut. Eli kantti tossa. Noniin. 3-2. Mä tehdään äkkiä maali tähän päälle. Aika reha. Laita on! Syötä! Mitä? Ei mitään, nyt on paitsi ja enää syötä. Tee vaan maali. Ei Toloppa ole taas. lähellä. Toloppa, no on se aika lähellä. Joo. Se on vaan... Mikä se on lähellä, jos ei tolppaa ole? Maali. Se ei ole enää lähellä, kun se on jo sit maali. Ylärima. No se on yhtä lähellä kuin Risti. tolppakin.
Ristinkirkko. Tää on ihan jumala. Tolppa ja toppa. Noniin. Niin voi Juha säädä niitä asetuksia, että se kaikki on. Maaliviiva. Noniin, Pasi, noniin. Aine paitsi se on. Nyt tee. Siinä on vapaa maali sulle. Ei kun vedä heti! Heti vaan ympyrää siinä saman tien, kun se pallo on sulla jo. Siinä oli mitään tyhjä maali pelattu sulle. Niin hyvä. Yes! Yes! Voit. Aloilla voit. Ei, yes! Mikä toi voi olla noin? Se oli sun... Mikä tää oli? Onks se Ei! Jos mä olisin vähän... Miten voi tulla tosta toi... En mä käteen. Pasi. Ei tuossa on mitään tuolla. Mihin asti se oikein? No kyllä tonne ehditään. Kato, se saattaa käteen. Mä osaan vetää se tolleen. Ruodaan itelles. Onkin mielekkäin. Koita anna sille, missä näkyy se vapaa ukko. Tossa kun se on kato suoraan siinä ukko siinä vieressä, niin se on mahdoton saada sille. Ai joo. Ei saa enää maalata. Jos joku saa vielä tässä maalin, niin sit mä en. Kyllä ihmettelet kauheasti. Täällä haisee hiki. Niin, on niin kovat rähit. Eikä paita voi. No se olisi. Ei oo muuta mahdollista. Hajota paidan pois. No ei lähelläkään. No ei niin, mutta silti. Pasi sä oot siinä. Se Fabre, se ei vetänyt. Kamera on näkyy. Ei edes. Niin. Älä mainosta, Juha. Niin. Nyt juokse, pole, hitä. Kato, Menin pois. hätäri. Se oli tarkoitus mennä sivussa. No niin. Robben vetää. Annapas nyt kunnon. Robben. Vähän liian Mä pitkällä, näytän tie niin kauan Robben kapoinen. sun pyllyys. Ja tilatkaa tää kanava, jos et oo vielä. Älä vielä sitä sano. Älkää diski. Suu kiinni. Älkää panko Suu kiinni, potias. Älä sano loppuasioita vielä tähän aikaan vuodesta. Se pitää sanoa vasta huomenna. Kesken huomenna pestetty. Laita, hyvä. Mikä se on? Voinkin Yes! Ai niin se oli loppu. Miksi No niin, vetäkääs loppuspiikit sit siihen. Spiikkiverkot. Ei pöydä vielä Motiksen kanssa kahdesta. Ei. Eikä kun puhukaan, mutta ei me ootte tuntivideoita. Tilatkaa kanavassa, et on vielä tehnyt ja painakaa ihmeessä videossa. Tykätkää videosta ja kommentoikaa. 5 miljoonaa kommentoikaa ja se olisi Näin. siis moro.